Mas VP voittaa Seinäjoella 0-2. Timo Torppa, minkälaista mietteet jäi pelistä? No, tänään oli ehkä vähän tommonen rutiinivoitto, että tehtiin se mikä tarvittiin, että ei sisällä ehkä päästy ihan siihen parhaimpaan tänään, mutta ulkona pelattiin hyvin ja se riitti tänään 3 pisteeseen. Täytyy olla kuitenkin tyytyväinen. Niin, ehkä tämmönen, ei nyt voi sanoa, että välipeli, mutta tällä huippuottelujen keskellä, niin vaikuttiko millään tavalla tuohon valmistautumiseen? No, ei mun mielestä vaikuttanut, että kyllä me hyvin valmistauduttiin ja latauduttiin tähänkin peliin, että ei voi kyllä sen taakse mennä. Että no, pelit jatkuu tosiaan perjantaina. Kauppiin tulee Kouvolan pallonlyöjät ensimmäisestä matsista. Jäi pikkusen hampaan koloon, silloin Superissa hävittiin. Onko jo kaivettu hammastikut esiin? No kyllä, varmasti perjantaina on aika hieno päivä päästä Kauppiin pelaajan haastamaan Kouvolaa. Kyllä mä uskon, että siellä on aika hieno tunnelma perjantaina. Ja eiköhän me sieltä voitto napata perjantaina sitten. Niin, yli 2,5 viikkoa kun on viimeksi kotimatsissa oltu. Tässä vieraskierto, että siinä välissä. Kuinka kiva on päästä pelaamaan taas kotiyleisö eteen? No, se on aina kivempaa, kun kiertää näitä vieraskenttiä, että pääsee kotiyleisöön eteen ja sinne näyttämään, että hienoa. Alkuviikosta saatiin hienoja uutisia, sinut valittiin miesten itälänsi joukkueeseen ensimmäistä kertaa. Onneksi olkoon ensinnäkin tuosta. Kiitos. Minkälainen meritti se on omassa kirjanpidossa? No kyllä se aika korkealle varmasti menee, että sinne ehkä top 3, että tuota. En osannut kyllä yhtään odottaa, että tommonen valinta olisi tullut, mutta on kyllä mahtava homma. Ei mitään, onneksi olkoon ja kohti perjantaita. Jees, kiitos. Henri Puputti, onneksi olkoon 3003 kärkilyöntiä tällä hetkellä. Kiitos. Meiltä jäi noteraamatta tuo sotkamossa, tuo komea rajapyykin ylittyminen, mutta minkälaisia fiiliksiä tuosta 3000? No ei, en mä oikein tiedä. Kauan on saanut hakata, että sen verran on saanut niitä kärkkäreitä kasaan, että eipä sitä vielä oikein sillä tavalla saa ajatella. Että ehkä sitten uran jälkeen niitä rupeaa niin kuin flaskeskelemään ja miettimään, mutta kyllä sitten toisaalta kun yksi luku jäänyt mieleen, 3001 kärkilyöntejä, joka oli Pasi Piriselle, jota silloin joskus ihaili, niin kuin mä vähän aikaisemmin sanoin, niin sellaisesta kaverista päässyt ohi, niin kyllä vähän niin kuin kylmät väreet menee, että itse on niin kuin päässyt sellaiseen lukemaan. Ei siinä montaa enää edellä ole ja pelejä on vielä jäljellä ja vuosia jäljellä. No näinhän se on jo, katsellaan. Iso osa pelivuosista täällä Pohjanmaalla. Nyt oli Mansepaidassa paluu Seinäjoelle. Minkälainen oli fiilis tuossa ennen ottelua? No ei sillä tavalla ehkä mikään poikkeava, mikä muukaan peli. Että, totta kai siinä mielessä, että kun paljon niin kuin joukkuekavereita, tai siis tuttuja kavereita täällä entuudestaan, niin mukava pelata heitä vastaan. Mutta oma pelaaminen jäi kyllä tänään vähän piippuun. Että tuntuu, että tällä kentällä ei voi onnistua. No sitä pelaamista pystyy korjaamaan heti perjantaina. Silloin kovaa matsi. Kouvolaan palolle tulee Kauppiin. Mitäs tuosta perjantaista tai itse koko viikonlopun tulevasta huippumatsien putkista mielessä? No joo, kova on viikonloppu meillä. Et siinä on kopla kotona ja sitten Vimpeli vieraassa sunnuntaina. Niin siinä päästään taas vähän mittaamaan sitä tasoa, että missä niin kuin mennään. Et ne on tärkeitä pelejä näille, että me vähän niin kuin päästään kokeilemaan NS-huippujoukkoita vastaan eri juttuja ja vähän sitä omaakin tasoa sitten katsomaan, missä tällä hetkellä mennään. Et ne on niinku sellaisia pelejä, mistä nauttii. Totta kai kaikista muistakin, mutta niistä erityisesti. Kotiyleisö edessä pelattu viimeksi kesäkuun puolella. Miten kovasti odotat tuota Kaupin kotiyleisön jälleen näkemistä? No todella innolla odotan. Et on paljon pelattu nyt vieraissa. Mä uskon ja luotan ja varsinkin toivon, että siellä on pirusti porukkaa ja saadaan kotiyleisön tuki ja kunnon karnevaalit jälleen pystyy. Matti Iivarinen, semmonen peli tänään. Näytti vähän nihkeeltä, oliko sinun silmi? No varmaan se oli tuota niin, ehkä se oli vähän nihkeetä. En tiedä, nyt oikeastaan ekaa kertaa, että pikkusen tuntui siltä, että tuo lämpökin olisi vähän vaikuttanut. En tiedä sitten, oliko kuvitelmaa, mutta että kyllä me pelattiin ulkona aika hyvin sitten ja aika niin kuin, jaksavia kyllä siinä oltiin. Ja kyllä meillä olisi sisälläkin aineksia kyllä ollut tuossa parempaan, mutta ei saatu ihan nyrjäytettyä sitä niin kuin siitä vielä voimakkaammaksi tavallaan tuota sisäpeliä. Mutta 3 pistettä pistessä rakkeeseen, niin vähintään riittävän hyvä suoritus. Erittäin tyytyväinen vieraskentällä pelattiin ja tuota, niin kuitenkin tuntuu, että semmoista puserrusta sieltä löytyi tarvittava määrä. Tuossa kun sinua seurasi pelin aikana, niin muutaman kerran tuntui, että ääni korottui ehkä vähän enemmän kuin normaalisti. Oliko aistittavissa
tarvetta semmoiselle? No pikkusen joo, että ei silleen. Mun mielestä oli keskittymiset ja virrat oli ihan niin kuin hyvät, mutta tuota, niin pikkusen semmoista tuota, niin puuttu mun mielestä. Niin kuin, näkyy ehkä jo eka jaksolla ja sitten siinä toisellakin jaksolla, mutta niin kuin mä sanoin, niin sieltä kyllä se ryhti sitten kyllä tuli aika helposti, että kyllä siellä semmoinen valmiustoiminta oli hyvä. No homma jatkuu nyt kahdella huippuottelulla. Sieltä Kouvola tulee ensimmäisenä perjantaina Kauppiin vieraaksi. Mitä odotat tuosta perjantain matsista? No ensin pitää tietysti tämä käydä läpi ja tästä toipua, mutta kyllä Kouvola on pelannut pitkän pätkän hyvin ja tuota, niin voitokkaasti ja on tällä hetkellä niin varmasti siinä Vimpelin ohella se kärkiporukka, joka on saanut tuota, niin sitä hommaa parhaiten niin kuin, tavallaan kondikseen ja tulee kyllä lujaa sinne Kauppiin, mutta isketään vastaan. 2,5 viikon tauon jälkeen kotiyleisö eteen, minkälaisia terveisiä maansilaisille kannattajille Kaupissa? No kyllä tässä on tuota, niin, nyt käyty tuolla Joensuussa ja aiemmin käytiin Kouvolassa että tässä, ja Sotkamossa käytiin, että kyllä siellä niin kuin huomasi sen kotiyleisön merkityksen ja oli kyllä tosi äänekästä ja elivät siinä mukana, että me pyritään kyllä vääntää siellä ja tuota, niin, aatos tietysti, että yleisö siihen tulee sitten mukaan ja syttyy siihen touhuun ja tulee meidän tueksi. Hyvä, perjantaita kohti. Yes. Kiitos.